on muuten hienoa se, että kun me aloitettiin 2001 tuli eka ohjelma ulos, niin YouTubehan tuli vasta 2006 tai 2005. Joo. Ja me tehtiin kuitenkin niin kuin 4-5 vuotta, että YouTube ei ollut edes olemassa, ja nykyään se on se eka paikka, että pistät sinne niin, näin matskut, niin koko maailma heti on mahdollisesti, niin potentiaalisesti näkee sen sisällä.